ja tervetuloa TLDR Deepin pariin sarjaan, jossa käsittelen kerrallaan yhden teidän ehdottamanne aiheen. Ja tällä kertaa meillä on aiheena Ranskan suuri vallankumous. Herran perhana, nyt meillä on käsillä tapahtuma tai pikemminkin tapahtumien sarja, jota on tituleerattu jopa maailmanhistorian veden jakajana. Olen vähän ihmeessäni, miksi tämä aihe nousee esille vasta nyt, sillä Ranskan vallankumous ei vaikuttanut todellakaan pelkkään Ranskaan, vaan sillä oli suuri impakti siihen, miltä koko Eurooppa näyttää herran vuonna 23. Kymmenvuotinen tukkanuottaneen oli vähätellen sanottuna mullistava. Ranskan kansa koki todellisen poliittisen maisemansa vaihdoksen, he hävittivät näivettyneet instituutiot ja luonnollisesti pistivät päitä poikki oikealta ja vasemmalta. Koko homman seurauksena vallankahvaan nousi sangen tunnettu nimi Napoleon Bonaparte. Elettiin 1700-luvun loppua ja meininki olisi voinut olla mukavampikin, kuten varmaan voitte kuvitellakin juuri ennen vallankumousta. Katsokaas, Ranska oli mennyt osallistumaan Amerikan vallankumoukseen ja sillä touhulla oli hävytön hintalappu. Kansan mieltä ei yhtään ylentänyt se, että kuningas Ludwig 16 tuhlasi menemään niin kuin Kelan asiakkaat yhteensä kuun ensimmäisenä. Koko maa oli konkurssin partaalla. Kuninkaan kassa ammotti siis tyhjyyttään, mutta ei se vielä mitään. Bonuksena päällä oli useampi vuosi shittejä satoja, kuivuutta ja karjatauteja. Talonpojat ja muut ei niin varakkaat raapivat päätään turhautuneena, kun leivän hinta raketoi. Vuonna 1789 yksi Matafakin leipä maksoi sellaisen 80 prosenttia työläisen päiväpalkasta. Niin ja leipä siis oli tuohon aikaan tavallisen kansan tärkein ruoka. Olisikohan laskenut alleen, jos niille olisi myönnyt kunnon sämpylän tuplalihalla ja muumilimun kylkeen. Oli miten oli, porukka oli sangin tyytymättömiä tilanteeseen. Verokaru hengitti perseeseen ja mitään helpotusta ei ollut näkyvissä kaukoputkellakaan, mikäli sellaisen ylellisyystuotteen sattui omistamaan. Tällainen ahdinko vähemmän yllättävästi poiki mellakoita, ryöstelyä sekä lakkoilua. Kaiken tämän keskelle hampaaseen kolotti epäoikeudenmukainen kohtelu itse kullekin säädylle. Itse. mainittakoon nyt vaikka, että papisto ja aatelisto nauttivat verovapautta. Hieno homma. Rikkaimmat ei maksa midiksi, koska miksi maksaisivat? Köyhät kyykkyyn, että rikkaat näkee. Kansa maksoi noin puolet tuloistaan veroa, heillä ei ollut äänioikeutta ja heitä voitiin rangaista ilman tuomiota. Näin sen pitäisikin olla, oppii pahan olemaan. Aleksi eduskuntaan 2023. Latinat sikseen. Vallankumouksen aamu koitti 14. heinäkuuta 1789. Kulman kuukauden aikana Pariisin nurkkapöydyssä oltiin alettu kuiskimaan, että kuninkaan joukot aikoisivat hyökätä kaupunkiin. Jotain perää kuiskinnassa oli, sillä Ludwig 16 oli koonnut jengiä kaupungin laitamille valmiuteen tukahduttaa mahdolliset kapinointiyritykset. Kyseisten yritysten mittakaavaan hän oli kuitenkin aliarvioinut pahasti. Historiallisena 14. päivänä tuhannet pariisilaiset päräyttivät suvut mutrulla Bastilien vankilaan tarkoituksenaan kääntää linnakkeen kellarissa asuva ammusvarasto. Kyseinen puljo olikin oikea maamerkki kuninkaalliselle tyrannialle. Linnakkeessa Jöötä piti eräs Markiisi de Launay. Hänelle luvattiin, että antautumisen myötä ketään ei vahingoitettaisi. Kuinka hienoa! Leine ei varmaan pyyhkäisi hikeä otsaltaan ja suostui antautumiseen. Sellainen juttu vaan, että vahingoittamatta jättäminen olikin just a prank, bro. Leinei hakattiin hengiltä. Bonuksena ja ehkäpä viestinomaisesti hän menetti myös päänsä pään leikkaaminen ei nyt välttämättä sivistyksellistä ole, mutta toisaalta harvemmin vallankumous sivistyksellä starttaakaan. Bastille ei sinällään ollut tärkeä sotilaallisesti, mutta sen symbolinen arvo raketoi kuin pyllykolikko 21. Vallankumoukselle kutin saladanneet lehdet julistivat Bastilien valtausta lähtölaukauksena. Legendoja jos uskoo, niin omin luvin liikkeellä ollut väkijoukko vapautti vankilasta kasapäin porukkaa mukaan mellostamaan, mutta totuudenmukaisesti vankeja oli vain seitsemän. Vähäisestä vapautettujen määrästä huolimatta Bastilleen stormausta juhlitaan yhä edelleen kansallisena juhlapäivänä Ranskassa. Kuten jo fiksuimmat arvasivat, Sanabastilleen tapahtumista levisi kulovalkean tavoin. Vallankumouksellinen kiihko sekä laaja hysteria suutelivat samalla, kun talonpojat nousivat kapinaan loputtomalta tuntunutta riistua vastaan. Veronkerääjien, maanomistajien ja aristokraattisen eliitin paskat pistettiin palamaan niin kuin huomista ei olisi. Tai ainakin huominen olisi uusi ja ennennäkemätön. Suuri pelko eli grande peur eli maatalouden kapina feodaalijärjestelmää vastaan joudutti kummasti aatelisteen pakoa Ranskasta samalla kun se inspiroi kansallisen perustuslakikokouksen lakkauttamaan mainitun feodalismin 4. elokuuta 1989. Niin ja feodalismi on siis suomeksi läänityslaitos, joka on taas keskiaikainen yhteiskuntajärjestelmä, jonka perusidea on läänin herran suojelu ja ylläpito vastapalkkiona vasallin eli läänityslaitos verosuorituksesta. Historioitsija George Lefebvre kuvaili feodalismin lakkautusta kuolintodistuksena vanhalle järjestykselle. Kalenteri näytti elokuun loppua 89, kun perustuslaki kokous hyväksyi ihmis- ja kansalaisoikeuksien julistuksen. Kyseinen julistus oli demokraattisia periaatteita, jotka perustuivat Jean jacques Rousseau'n kaltaisten valistusajattelijoiden filosofisiin ja poliittisiin ideoihin. Kokouksen siunaama asiakirja meinasi, että nykyinen meno korvataan järjestelmällä, joka perustuu yhtäläisiin mahdollisuuksiin, sananvapauteen, kansan suvereniteettiin sekä edustukselliseen hallitukseen. No johan nyt ollaan liberaaleja! Miten herrat nyt juhlii, kun kaikilla on samat oikeudet? Eihän tää näin voi mennä. No, voitte kuvitella porukalla olleen pohtimista uuden poliittisen ilmapiirin myötä, kuka valitsee edustajat? Kumartaako papisto katolilaiselle kirkolle vai Ranskan hallitukselle? Kuinka paljon valtaa kuninkaan tulisi säilyttää? Jos joskus koulhommat tai duunit painaa, niin miettikää, että ette ainakaan näiden asioiden liipaisemalla olleet. Siinä oli sitten vääntöä suuntiin, jota ei välttämättä tulisi edes mieleen käsiksen kannalta siirrymme kuitenkin huhtikuuhun 1792. Tuoreeltaan valittu parlamentti sanoi, että on se nyt ja julisti sodan niin Itävallalle kuin Preussillekin. Tähän taustana oli hiilihankotason kuumotus siitä, että mainituissa mestoissa kytisi ranskalaisten emigranttien eli siirtolaisten keskuudessa vastavallankumouksellisia liittoumia. Siinä sivussa olisihan se sokerimunkkia, jos vallankumouksen ilosanoma leviäisi pitkin Eurooppaa sodan avulla tietenkin. Mut mitä siellä Ranskassa? Hommaatti kierroksia kuin piikki PV, kun äärijakobiinien johtama kapinallisten ryhmä stormasi kuninkaan tonteelle ja pidätti hänet 10. elokuuta ysi Jakobiinit olivat siis vallankumouspuolueen, jotka koittivat kaiken muun mähisemisen yhteydessä hävittää kristinuskon Ranskasta. No, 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 no. Väkivalta odotti eskaloitumistaan ja voi pojat, sehän eskaloitui nopeammin, kuin mä pildaan fortissa Skybasein. Väkivallan tsunami vei mukanaan satoja vastavallankumoukselliseksi väitettyjä. Siis hautaan, mikäli niitä haudata viitsettiin. Meininki oli ihan teurastamotasoa. Siinä samalla kansallinen konventti korvasi parlamentin ja julisti, että monarkia painui nyt hevon helvetti. Ja tilalle otetaan uunituore uutuus, Ranskan tasavalta. Boom! Kyseinen tasavalta meinasi kuningas Ludvigin syyllistyneen valtionpetokseen sekä rikoksiin valtiota vastaan. Tästä johtuen tammikuussa 1993 hänellä annettiin 25 päiväsakkoa. Eikö hetkinen? Siltähän leikattiin pää irti jumalauta giljotiinilla. Sellainen hassunhauska fakta pitää heittää, että Star Wars-elokuva tuli jo ensi iltaan ennemmin kuin Ranska käytti giljotiinia mestaamiseen viimeisen kerran. Kyllä. Mutta ei se mitään. Ihan fresh touhua joka tapauksessa. Hets will roll ja niin edelleen. Kuninkaan vaimo Marie Antoinette pääsi eroon päästään tai ruumiistaan myöskin giljotiinissa yhdeksän kuukautta miehensä jälkeen. Mitkä on mahtanut olla ylipäänsä vaimon fiilikset, kun raivostunut väkijoukko siis tuleikkaa sun miehen pään irti? Se nyt vielä ihan kasuaaleja, mutta sattuipa keissi olemaan niin, että Ludvigin irtileikattua päätä kierrätettiin väkijoukossa paraatimaisesti samalla kun kansa huuteli vivela la République". Kelatkaapa sitä meininkiä. Kuningas oltiin pistetty palasiin ja meininki oli kaukana rauhoittumisesta. Sota eri eurooppalaisten valtojen kanssa sekä kansalliskonventin merkittävä jakautuminen poikivallankumouksen eittämättä väkivaltaisimman vaiheensa. Meno oli niin kuin vähän paremmastakin leffasta, jota katsotaan vasta, kun lapset on nukkumassa. Jakobiinien käsistä Ranska koki terrorin ajan, jota kesti kymmenen kuukautta. Porukkaa teloitettiin ei sadoissa, vaan tuhansissa mitattuna. Teloituksen pääarkkitehtina oli Robespierre, yleisen turvallisuuden komitean touhottaja. Arvaatteko mitä sille kävi? Nyt ette kyllä arva. No se teloitettiin. Aika käsittämätön juonenkään. Robespierren kuolema sai jengin kelamaan, että syyl, meniks tää kuppi nyt vähän ympäri tässä, vai mitä otte jätkät mieltä? Siirryttiinkin siis maltillisempaan vaiheeseen, jossa Popula tuomitsi terrorin aikana tapahtuneet mittavat päiden pyörimiset. 1975 kansallisen konventin porukka, siis se porukka, joka oli terrorista selvinnyt ilman päänsä menettämistä, hyväksyi uuden perustuslain, jonka myötä Ranska näki ensimmäistä kertaa kaksi kappia anteeksi, kaksikamarisen lainsääntäjän. Valtaan pääsi viisi henkinen direktorio. Jakobiineilla oli mora pyllyssä tästä asiasta ja hän toivat sen näkyä, mutta armeija tukki heidän turponsa. Armeijan johtoon oli tuohon aikaan noussut eräs sangen tunnettu hiihtäjä. Kyseessä ei ollut Aino Kaisa Saarinen, vaan Napoleon Bonaparte. Niin, direktorion valtakausi oli täynnä korruptiota ja finanssikriisejä, tyytymättömyyttä sekä tehottomuutta. Marraskuun 9.99 keitto kiehui yli siinä määrin, että Napoleon järjesti vallankaappauksen, heitti direktorion huit hemmettiin ja ilmoitti kasuaalisti olevansa Ranskan ensimmäinen konsuli. Siihen pisteeseen loppui Ranskan suuri vallankumous ja se mitä sen jälkeen tapahtui onkin tarina toiseen jaksoon. Ha! Kiva, kun tänne asti katsoit. Otetaanpas KSP. Kolmosella näytätte, mitä teiltä sieltä löytyy. Yksi, kaksi, kolme. Teidän kivet meni paperin alle lepäämään. Kiitos. Moi Hän menetti myös päänsä. Ei, minä kuolen itse. Tämä on perseestä. Päänleikkaaminenhan on aina sivistynyttä, mutta toisaalta harvemmin vallankumous sivistyksellä starttaakaan. Siinä oli sitten vääntöä suuntiin, jota ei välttämättä tulisi edes mieleen. Käsiksen kannalta siirrymme kuitenkin huhtikuuhun. 700 öö, miljoonaa. Enfin Väkivallan tsunami mei mukana. Väkivallan Väkivallan tsunami. Väkiva... Vit... Väkivallan tsunami, saatana! Väkivulta. Odoti escaloitu misten, Yapojat Vahan Eskloitui, Baikivolta, Odoti Escaloitu Misten, Yapoyat Sehan Eskaloitui.